Tässä tulee kirjavinkki nuorille. J.S. Meresmaan Naakkamestari. Tämä kirja löytyy selkokielisenä, joka on tämä, ja myös romaanina. Kirja kertoo Ennistä. Hän ei tiedä, missä hänen vanhempansa ovat. Enni asuu Lundaanien luona, mutta he kohtelevat häntä niin kuin palvelijaa. Yksi päivä kuitenkin Ennin elämä muuttuu täysin. Tämä fantasiaromaani on sarjan ensimmäinen.